ihan pienestä pitää halunnut, että niin kuin olla jääkiekkopelaaja silleen, että se on erittäin moninainen asia, mikä tekee Mikalista paremmin. Lahjakkuus on lahjakkuutta, mutta kyllä mun mielestä nämä peruskuviot, kova halu tehdä töitä, intensiivisyys. Kyllä varmaan joku 3 vuotta sitten ensimmäisen kerran kiinnitettiin huomiota siihen, että kyseessä on erityislahjakkuus. Vähän ikäisenä pääsee liigassa pelaamaan, niin kai se nyt miettii, että jotakin on joskus oikein tehnyt. Kaikkien pikkupoikien haave on aina varmaan ollut, että mä pelaan NRissä. Tietysti onhan se kova paikka. Sä tuut nuorena poikana, ylipäätänsä vaihdat kaupunkia ja saatika sitten, että sä tuut tämmöiseen joukkueeseen, joka on ehkä seuratuin ja vihatuin ja koko ajan ollaan median luupin alla. Tiesinkö tänne tuli, että tämä niinku on se niinku haasteellisin paikka just myös sen takia, että täällä on niinku kaiken keskellä pääkaupungissa legendaarissa IFK:ssa kaikki media seuraa. Onkohan täällä kettä? Ei sinne voi tulla noin vaan. Kyllä sun täytyy tavallaan kohdata se pitkä traditio ja historia, mikä siellä kopissa on. Ja tuntee itsesi vähän nöyräksen edessä. Niin kyllä se sitten pärjää. 46, 46, Teemu Ramsted. 64, 74, Mikael Granlund. 76, number 76, Mikkel Clark. Kyllähän se arki on ollut sitä ihan vuosikaudet, että kyllä sen kiekon ehdoilla on hyvin pitkälti menty ja välillä juostu kellon kanssa kilpaa, että on ehditty kaikki hommat hoitaa. Joukkue täyslukuiset Lagen suuntaan. Ei! Voi että kyllä nyt on ollut niin monta, että noista jos säkäälläkin joku voisi mennä. Tää kyllä kaipaisi jotakin hanskaalista, jotakin voisi vähän tunnetta. Mutta näinhän se vaan menee, että se joka hallitsee, niin se vastustaja voittaa. Näinhän on käynyt kaikki nämä peliä. Niin, näinhän sä oot analysoinut. Ei se välttämättä ollut selvää, että koko perhe lähtee heti, että olisi ollut aika kova juttu varmaan yksin ollakin. Vaikka itse meinasi, että kyllähän yksinkin siellä voi olla. Paikkakuntana muutos oli siinä mielessä suuri, että isoon kaupunkiin, mutta toisaalta taas asuinympäristö, missä me asutaan tällä hetkellä, on hyvin samantapainen, missä me asuttiin Oulun Salossakin. Että niin kuin, jos jotakin niin kuin jää kaipaa, niin niitä kavereita silleen niin kuin vähän, että se on se juttu, mutta ei muuten siis tosi hyvin sopeutunut, ei muutossa mitään ongelmia, että varmaan auttanut, että perhe muuttanut mukana, niin ei ole tarvinnut miettiä oikein, mitä voi kaikki on aina ollut valmiina. 64-74, Mikael Granlund.
Me käytiin illalla Mikaelin kanssa luistelemassa. Kyllä, mä luulen, että Mikael oli 2-vuotias, kun se oli luistimet jalassa eka kerta ja me oltiin jäällä. Sitten se oli aika sinnikäs, että kun se taito vähän karttui ja sitä kaatuilua tuli, niin hän halusi sitten nousta sieltä, että ei mua tarvitse auttaa, että tämä mailla mua tuki tässä hommassa. Aina kavereille on soiteltu, että tuu pelaamaan, että mennään tuohon pihalle pelaamaan. Siellä meillä on kotona oli siinä semmoinen iso ämpäri, siinä oli paljon mailoja ja sitten tuli ympäri kylää tuli aina porukka ja siitä otettiin maille, että mentiin pelaamaan. Päivät pitkät siellä. Ilta 10 asti välillä mentiin. Äiti huuteli, että syömään. Vielä tämä peli. Siinä oli kyllä ihan mielettömät pelit aina, että kyllä lämmöllä muistelen niitä, että ne pehmeät lumipenkat, niin sai aina taklata sinne ja niin poispäin, että kyllä siellä aika tosissaankin välillä pelattiin ja niin kuin aina hauskaa oli, että sillään kyllä oli kyllä ihan huippua. Siinä oli toistakymmentä poikaa melkein aina pyörimässä. Jos meidän pojat oli vaikka reeneissä, niin siihen ne pojat tuli pelaamaan ja kamat oli siinä meidän rappusilla ja pelit jatkui ja miehet vaihtui. Joukkueessa on harrastettu jääkiekon lisäksi jalkapalloa ja kaukalopalloa ja pihalla on pelattu kaiken koripalloa ja jalkapalloa ja kaikkea, että laidasta laita. Kaikkein iso juttuhan se, että niinku aina on pelattu jotakin ja sieltä pihapeleistä ja ulkojäiltä sun muista ja kaikki maailman peleistä, että sieltä se kaikki kuitenkin lähtee aina. Kyllä kokonaan meidän tämä. Tässä ei tule lue mitään. Eihän se jatka Pasi on Juhallinen. Kyllähän ne varmasti on, kun ne on niin vierekkäin rintarinnan siinä kasvanut niin, ja koko ajan ollut pieni kisa asiasta kuin asiasta, niin onhan se kehittänyt varmasti molempia yhtä lailla. Pääsee nopeasti. No, ei pääse ihan nopeasti. Yhtä nopeasti. Sivuistelijasta kiinni. Ihan yhtä Pikkuveden kanssa aina ollut pikkukisailu ja ei se mulle oikein koskaan kyllä pärjännyt, mutta No aika lailla Mikael on voittanut. Niin, mutta sitten jos mä oon voittanut, niin siitä on sitten kuultu viikko tai 2. Ei heitä ole niin kuin leikkiautot ja pyssyleikit ja tämmöiset ei ole niin kuin sillä tavalla kiinnostanut. Kilpailu on aina kiinnostanut. Että kyllä he on niin kuin kotonakin niin jopa syömisestä kilpailivat, että kumpi syö nopeampaa. Tai ihan joka ikinen asia, että siitä aina keksittiin niin kuin kilpailu. Ehkä se on semmoinen polte niin kuin kilpailla ja pelata ja se varmaan on se juttu. Mikkehän oli erottu heti porukasta, vaikka se oli ylivoimaisesti pieni. Mä melkein voisin sanoa, että se oli yllättävän valmis pelimies sen ikäiseksi. Eli perusasiat oli mun mielestä huippuluokkaa. Eli tavallaan sanotaan näin, että se lahjakkuus näkyy kyllä heti. Kun Mikael pelasi aina vanhemmissa ikäryhmissä ja kyllä sitä kritiikkiä tuli ja kyllä sitä suoratti paljon. Se oli Juha Ring valmennuspäällikkönä silloin aisti tietysti sen asian, että kaikki ei siitä tietysti tykännyt, kun se on joltakin toiselta pois. Ja mehän jouduttiin käymään debattia myöskin Jääkiekkoliiton pohjoisen alueen kanssa. Ja tämmöinen kuin Arto Valtanen, ja hän kirjoitti 1,5 sivua pitkän kirjeen sitten pohjoisen aluehallitukselle siitä, että miksi Mikael Granlundin pitää pystyä pelaamaan näitä pelejä. Se on hirviällä vauhdilla sitten tuonne Haukiputaalle ja aukasi Haukiputaan jäähallin oven ja kattoon taululle, että 2-0, niin eräs aluehallituksen jäsen tulee minun tykö sanoa, että kyllä Granlund saa pelata
Se on tehnyt teidän molemmat maalit ja pelattu vasta 5 minuuttia. Ja näistä ilmoveiveistä ja kaikista näistä, mistä nyt Mikaelille on tullut tietyllä tapaa tavaramerkki, niin se harjoitteli sitä puoli vuotta täällä jäällä. Ja mä sanoin, että sitten kun pystyt sen tekemään, että reenaa menemään vaan ja sitten kun teet sen, niin tee se kans sillain kunnolla, että yleisö kohdattaa ja tekihän se sen. Yhdessä pelissä sitten koitin tehdä ilmaveiviä sitten ja se epäonnistui maalivahti sen kiinni. Ja se meni katkolle ja sitten vähän nauriskeli se maalivahti vaan sanoi, että mä oon nähnyt tuon YouTubesta, ei kannata enää yrittää. Siinä kohtaa vähän naurattiin, että jännitti aika paljon tietysti, että ihan siis niinku jotenkin tuntui, että kasvanut ihan hirveänä siinä, että kun tänne tuli eka kerran, niin oli aika silleen niinku pihalla vähän kaikesta. Niin nuorten pelaajien täytyisi myöskin ansaita tämmöinen vanhempien pelaajien kunnioitus, että sä voit tulla tänne pyytelemään anteeksi tai ihmettelemään. Sun täytyy olla töissä täällä joka päivä. Mä pistän tänne taakse. Numeron päällähän se näkyy hyvin. Tämähän on vähän niin kuin toinen koti. Että tänne on kyllä aina ihan kiva tulla. Että kyllä se oli ihan julmettu sirkus silloin viime keväänä, kun tämä siirto julkistettiin. Liian nopea ja taitava ja hyvää peliälyä ja kaikki. Erittäin hyvä pelaaja. Pahaa Kärpille. Harmi vaan kun vaihto joukkuetta. Ja kotijoukkue Kärpät, mistä oli parhaimpana pelaajana 17, Kristian Kuusalo! Totta kai ihan kiva oli tulla pelaamaan, mutta nyt harmittaa näin pelin jälkeen, että ei pystytty 3 pistettä ottaa täällä. Nuori kaveri ja entinen kotikaupunki ja kaupungin ja kaikki, kyllä siinä vähän vaikuttaa tähän pelaamaan. Taka-asemasta ei ole vastaan ja huippujoukkueet. Itselläkin tulee sellaisia peruskliseitä aina, että ne on kyllä aika väsyneitä, mutta niitä tulee sanottua. Ja joskus on semmoisia vähän pahempia haastatteluja, missä niinku miten se sanoisi, ei niinku hirveänä jääkiekkoa edes keskitytä, vaan vähän niinku muuta. No kyllä me siinä yhdessä vaiheessa kauden alussa, kun niitä haastattelupyyntöjä oli ihan julmettu määrä, niin me rajattiin ja me blokattiin ja pantiin stoppi kaikelle. Et tietysti lajilehdet, urheilutoimitukset sai mitä halus, mutta siellä oli lukematon määrä